MyDay puolustusvälinemessuilta Koreasta. Tervetuloa Mighty Finlandin mukaan Kadex-messuille. Aamut lähtee tietenkin käynti aamulenkillä. Tuossa on se hotelli, missä me ollaan, ja sitten mennään Brekulle. Ollaan täällä siis Korean asevoimien yhdistyksen kutsumana, joten he kustas meille lennot ja hotellin tälle reissulle. Jes, liikkeelle. Lähdetään messualueelle. Homma käynti avajaisseremonialla, hype-video ja puolustusministerin puhe, ja tässä me saadaan kyrvennuppi karvanappiin tietoa, että ollaan tosi alipukeuduttu. Ekaksi vähän tulevia sotakoiria ja sitten tulikin vastaan vähän erilaisia koiria. Kaikenlaiset dronet, etäjutut ja robotit on täällä tosi paljon esillä. Mut lähdetään pööpöille ihan kunnolla. Käytin alkuun vähän ampua kargustavilla. Tässä oli oikein makea tää simulaattorivehjä. Vanhuthan tuhottiin ja sit hiplailtiin erilaisia aseita. Sit käytiin ajaa korealaisen K2-vaunun simulaattorissa tuhoamassa kaikki vastustajat. Tässä meikäläinen ampujana. Sit tietty hiplailtiin taas vähän käsiaseita. Lounaalla nuoret daamit ei kerätynytkään meidän ympärille pyytää meiltä nimmareita, vaan tietenkin inttiä suorittavilta K-pop-tähdiltä. Sitten lisää messua. Ekaksi hiukan erilaisia tulevia vaunukonsepteja K9-vaunun tuottajalta. Sitten käytiinkin lentää helikopteri, kun Lockheed Martin ja Sikorski oli rajannut paikalle CH-53K-simulaattori. Erittäin makeita. Ollaan melkein päivän lopussa, kun Korean ilmavoimat kävi lentää hiukan kierrosta 8-koneen voimiin. Ihan lopuksi meille tarjottiin dinneri, jossa ruokajuomana toimi paikallisella votkulilla lantrattu bissi. Kippis ja hyvää yötä!